ollaan taas kaikki TCP täällä, ja tämä on NHL 18 Franchise Mode ja Detroitin uudelleenrakennus, jakso 7. Jos on edellinen jakso katsomatta, käykää tsekkaa se nytten. Me ollaan tällä hetkellä marraskuun lopulla, ja kausi ei ole meidän puolesta alkanut mitenkään ruusuisasti. Ja jos katsotaan ihan ensin toi meidän sarjatilanne. Oman divisioonan hännän huippu vaan 8 voittoa. Vaan 8 voittoa 25 ottelussa 19 pistettä. Me ollaan 5 pistettä jo ottavaa perässä, mikä on viimeistä edeltävä. Ja suurin ongelma on edelleen päästetyt maalit ja meidän ylivoimatehokkuus on 6%, mikä on ihan naurettavaa. Ja muistaakseni viime jakson lopulla jo muutettiin ketjuja sen verran, että sinne meidän ylivoimakenttiin saatiin muutoksia. Tatar, Larkin, Marchessault, De Kaiser, Dalin. Dalin nostettiin siihen ykkösylivoimaan. Svennikov kakkoseen, Nielsen ja Mantan kanssa, Edmundson ja Murray siellä pakkeina. Lähdetään kokeilemaan toi joulukuu näillä ja siinä vaiheessa myös varmaan noita jotain diilejä voidaan katsoa sit lisää, jos sieltä saadaan. Katsotaan sopimustilanne. Tällä hetkellä Howard Dubualla on lopussa RFA-sopimus, Olesjakki UFA, Svennikov RFA, Holmström RFA, Turgeon RFA, sitten Wiegman vapaalla, Brassard tulokas. Täällä on näitä muutamia tulokkaita tietysti, mitkä voitaisiin haluta kiinnittää meidän joukkueeseen, Jakobseen yhtenä, varsinkin Jakobseen, koska sillä oli sitä potentiaalia ja sen mä haluaisin sinne. Mutta Jimmy Howardin sopimus on lopussa ja mä luulen, että sitä nyt ei saada mihinkään siirrettyä. Dubua totta kai halutaan pitää, Olesiak halutaan pitää, Svennikov halutaan pitää, muut on vähän siinä ja tässä, Holmström ehkä. Kumminkin 22-vuotias vaan. Mut katsotaan niitä tässä kauden mittaan, jotain diilejä varmaan saadaan aikaan. Mutta lähdetään nytten simuloimaan sinne joulukuun puolelle. Tuolla 29. Meillä on siellä 31. päivä peli. Simuloidaan tuonne 30. päivään. Washington, rankkari häviö ja normi häviö siihen heti seuraavana päivänä. Ja Ouelletti pystyy pelaamaan. Otetaan sieltä se Frantseen. Ai niin, mun piti muokata. Mutta meillä ei ole ketään, kuka me pystyttäisiin alas laittaa, että me saataisiin se Liljegreni ylös. No, mennään tää kuukausi vielä näillä. Dallas hävitään 3-1. Colorado, Atanasiu voi palata tuohon omaan kenttään. Niin tietysti yksi vaihtoehto on laittaa se Holmström alas ja ottaa Liljegren siihen tilalle. Me varmaan tehdään nyt kuun lopussa niin. Colorado 6-1 häviö Winnipegille, no niin. Edelleen nämä loukkaantumiset syö niin paljon tätä peliä. En tiedä mistä johtuu. Winnipeg 5-2 tappio Tampa Baylle, hävitään 10-1. Jack Trotman, näytetäänpä pelaajan tiedot. 76 overall, niin jo yksi vuosi jäljellä puolustava puolustaja, ei. Pittsburgh. Rankkari voitto 5-4, Columbus voitetaan kans 5-4, nyt pari voittoa, mikä on ihan hyvä. Kykyjen itseään toimeksi annot, mistähän me voitais lähteä? Me ollaan tuolla VHL:ssä oltu, otetaan OHL-hyökkäjät myöskin siihen seurantaan. Buffalo 3-1 tappio, Manta pystyy palaamaan kokoonpanoon. Tämä on se sinne omalle paikalle, kakkoskenttään. Pittsburgh voitettiin viimeksi, miten käy nyt? Voitetaan taas ja Columbukselle hävitään nyt 6-1.
Rangers voitetaan rankkareilla ja Islanders voitetaan jatkoajalla, eli muutama voitto siihen, nyt on kumminkin jo 13 voittoa meillä. Edelleen ollaan omaan konferenssin jumbona, 30 pinnaa, kun Bruinsilla 37. Alle 100 maalia tehty, niin maalinteko ei ole niinkään se ongelma meille. Edelleen me päästetään liki 4 maalia ottelua, koska me päästetään melkein 1,5 maalia, että me päästetään melkein, no joo, aika lailla maalin verran enemmän, mitä kukaan muu joukkue. Jotkut päästää 1,5 maalia vähemmän. Ylivoima on noussut 10%, mikä on edelleen vielä ala-arvoinen. Alivoima on ihan hyvää, siinä ei mitään ongelmaa, mutta edelleen tuo ylivoimatehokkuus ja päästetyt maalit, ne on meille ne ongelmat. Eli toisin sanoen, ylivoimakentät ja maalivahdit on ne ongelma. Ehkä tietyllä tapaa myös puolustus. Tatar Marshall Larkin, siinä selkeästi meidän parhaat pistemiehet. Larkinilla 16 maalia. Larkin, tai nämä kolme pelaa hyvää kautta tällä hetkellä. Mantala 10 maalia, muutama peli vähemmän. Nugent Hopkins 20 pinnaa. Ei ole ollut semmoinen sentteri, mitä mä oon odottanut. Nielsen voisi olla seuraava, joka lähtee. Selkeästi semmoinen tilanne, että tarvitaan jotain nuorempaa pelaajaa tilalle. Dubois voisi nousta sinne Nielsenin kanssa päittäin. Dalin pelaa mun mielestä ihan hyvin puolustajana. Murray pieni pettymys, ehkä De Keyser, joo. Mutta selkeästi ollaan ton yhden kolmikon varassa tällä hetkellä. Sitten maalivahdit, jos katsotaan, niin Howard pelaa mun mielestä edelleen ihan liikaa. Sarosta pitäisi käyttää enemmän. Eli mä pistän loppukaudeksi sillä lailla, että maalivahtivaihdot pois ja Juuse Saros pelaa. Sillä tavalla sille saadaan peliaikaa enemmän. Muokataan samalla kenttyjä sen verran, että mä otan sen Dubuan tuonne kakkoskenttään, tiputaan Nielsenin neloseen. Erikoistilanne kentissä myöskin Dubois tuohon Nielsenin tilalle. 4 miehen ylivoima, Larkin, Tatar, Nielsen, eikä Dubois edelleen. Edelleen tohon. No joo, noi on ihan ok. Alivoimassa ei ollutkaan mitään ongelmaa. Täällä sitten tää selkeä vaihto. Saros, Howard, kaksikon kesken. Ja lähdetään katsomaan vaihtoa. Katsotaan nyt tänne vaihtoja. Lähdetään ehdottaa siitä Nielsenistä vaihtoa, sillä kumminkin vaihtoarvo jonkun verran on. Ja ehkä tuolla joku ottaja löytyisi 5 miljoonan sopimus ja joku nuorempi, ehkä samantasoinen pelaaja. Tällä on kumminkin 4 vuotta sopimusta vielä jäljellä, niin siinä mielessä on ehkä haluttuakin tavaraa. No niin, lähdetäänpä kokeilemaan siirtää Frank Nielsen Winnipegiin. Sieltä Adam Lowry ja Marco Dano olisi ainakin tulossa. Katsotaan, mikä niillä on maalivahtitilanne. Mä voisin sieltä ehkä maalivahinkin ottaa. Hellebikki, ehkä ei. Ehkä mä en näistä nyt. No Comrie olisi ainut, kenen tuolta voisi ottaa. Miten se muuttaa ton? Ei varmaan mene läpi. Joo. Ei Comriita siihen. Ehkä me saadaan siihen varausvuoroon. Oliko meillä puolustuksessa joku semmonen? Shariat vois olla sama. Sami Niku. No joo, ehkä tohon ei kannata lähteä. 6-9. Shariatilla 1 vuosi sopimusta. No ja sitten vaihtoarvolta on liian isoja. Mikäs tää Green on? Luke Green. No. 7-2. Mikä sillä oli? Kiekollinen. Ehkä me sen Liljegrenin sieltä nostetaan ylös. Katsotaan varausvuorot täältä. Vaikka
Niillä ei ole kolmosta tämän vuoden draftiin. Mitäs nyt tohon kakkoseen? Se vois mennä. Meniskö? Arvo on liian pieni. Jos mä annan meidän varausvuoroista tämän vuoden vitosen. Ne joutuisi laittaa Shiarotin suojaamattomien listalle. Voi vitsi. Niin ne joutuu Shiarotin laittaa, että ne saisi ton. Aika jännä tilanne sinällään. No mitäs. No jos mä otan niiltä sen Shiarotin pois sieltä. Oliko sillä on vuosi sopimusta jäljellä vai? Joo. Ja sit se kakkonen ja vitonen, onnistuisko se sillä? Mitä ne tuumaan tästä diilistä? Meidän rahallisesti ei hirveästi voiteta nyt tässä. Arvo on liian pieni. Niin sen kolmosen voisi ottaa. Ottaisiko ne tonne ton nelosen? No entä ilman noita vaihtoja? Joo, se meni läpi. Se meni läpi. Muutetaan kenttiä. Nyt. Niin jo meillä on. Nyt meillä on. Ketjut pitää korjaa joo. Adam Lauri tonne. Tonne ja melkein Marco Danon myöskin. Mä otan ton Danon tohon Helmin tilalle. Noni. Minkälainen tää Dano on? Dano on hyvä puolustussuuntaan. Mä luulen, että se on hyvä alivoimapelaaja meille. Alivoimaan. Glending Atanasio. Lauri Dano. Oliks tää minkälainen? No ihan ok. Glending on parempi aloittaa. Jos mä vaihan tota noi päittää ja Glending tohon aloittamaan. Mennään noilla. Nyt on taas vähän vaihtoja tehty. Nyt me ei vaan sitä Liljegrenia valitettavasti saatu ylös, mutta meillä on mennään edelleen aika pienellä puolustajamarginaalilla, mutta katsotaan miten tämä kuukausi menee. No itse asiassa se Shiarotti on nyt siellä ylhäällä, niin ehkä se mua voi olla sitten lisäpuolustajana meidän joukkueessa, mutta lähdetään, mennään tuo tammikuu vielä. Ja katsotaan mikä tilanne sitten. Philadelphia 6-3 tappio Nashville. 3-1 tappio Chicago 4-1 Pittsburgh 4-2 Chicago 4-1 New Jersey. Ei hirveetä tykitystä on nyt meillä. No, New Jerseystä 5-2 voitto. Rupeeko pojat vähän heräilemään tähän loppukauteen? Philadelphia. No palauttaa meidät maanpinnalle 6-2 tappio. Minnesota 5-2 tappio. Edmonton 5-0. Golden Knights 5-3. Anaheim 2-3 jatkoajalla. Sieltä kumminkin piste saatiin. Aika surullista on tää mitenkä. Mä unohdin katsoa sen vaihdettavien tarpeen. Otetaan tuolta vielä puolustajat.
Joo, aika surullisen kuuluisaa tämä on, kun päästetään kuutta maalia ja pystytään itse hädintuskin tekemään se kaksi per matsi, niin aika huono on meidän pelaaminen. Edelleen ollaan vaan siellä oman konferenssin viimeinen 20% Bostonia perässä. Ei tähän vaan oo mitään syytä muuta kuin se, että me edelleen päästetään ihan liikaa niitä maaleja. Ylivoima ei toimi. Alivoimakin on tippunut alle 80%, niin ja viimeisestä 10 yksi voitto ja 8 tappiota. Tatar silti jatkaa hyvässä pistevauhdissa Marchessaultin ja Larkinin kanssa siellä 40 pojossa. Manzano on nyt tuossa meidän viidenneksi paras pelaaja. Atanasio Nugent Hopkins pelaa todella huonoa kautta. Abdelkader Laurikin siellä, Murray de Keyser, Dubua 10%, ei mitenkään ihmeellisesti nyt sen jälkeen, kun kakkosen sen nostin. Svennikov 7+2, ei. Ja Dalinkaan nyt ei ole saanut itsestään hirveätä irti, mutta 6 maalia kumminkin pakille on aika hyvä tulos. Maalivahtipuolella Juuse Saros ei kovin hyvin, sanotaan näin, mutta tosta kun me toi Howard nyt saadaan pois, niin ehkä se sitten avaa paikan jollekin uudelle ykkösmaalivahille. Nyt käydä katsoa nyt ne sopimukset. Pystyisinkö mä sille Jakobsenille antaa? Onko meillä sen verran? Meillä ei hirveästi ole sinne palkkoihin rahaa laittaa. Katsotaan mitä se tykkää. Ei ole riittävä avokätinen. Eli meillä ei edelleenkään. Me tarvittaisiin about 1 000 000. Maksimisopimus, mitä se niin kuin haluaa. Lähdetäänpä kokeilemaan, jos Florida on kiinnostunut Johan Franzenista, mutta ne ylittäis pelaajakatoon, niin otetaan toi Shubisov, mikä niillä on. Tällä me saatais 3 000 000 rahaa palkkoihin. Ei ne hyväksy tota. Mä voisin antaa sinne vaikka ton meidän 7. kierroksen varauksen vielä tosta. No okei, 6. kierroksen varauksen. No ei. Mä en uskonutkaan. Toi olisi ollut aika hyvä diili, jos olisi mennyt läpi. No miten toi Nashville? Pystyykö ne ottaa? Onko niillä kans kokoonpano täys? Katsotaan niitten kenttäpelaajat. Olisiko täältä Kalchenjuk? Joku kahden suunnan pelaaja, mikä me saatais. McIsaacilla olisi vaihtoarvo. Eli vähän liikaa. Otetaan tuo Kalchenjuk, mitä ne tuumaa. Mä luulen, että toi vaan ei ole kannattavaa ottaa tuota sopimusta. Joo. Franzenillakin on 2 vuotta vielä sopimusta jäljellä, niin todennäköisyystä siitä eroon pääsis, niin on aika lailla slimmi. Saataisko näiltä joku pelaaja? Näillähän on. Ne on vaan yhden suunnan pelaajia. Nyt on MacArthur. Ei. Ei vaan saada Franzeniakaan mihinkään ja tosiaan toi Hardin sopimus loppuu onneksi tähän kauteen, niin se vapauttaa 5 000 000 meidän palkkoja. Ja sitten ehkä me sai ykkösmaalivahti jollain diilillä voitais tuolta raapia. Mutta jätetään tää video tähän. Paina peukkoa, tykkää videosta, tilaa kanava jos oot uusi. Jätä kommentteja, mitä mieltä olitte siitä meidän treidistä, millä kukas se nyt oli? No, anyway. Niin kauan siinä meni, että mä kerkäsin sen jo unohtaa. Mutta mitä mieltä olitte siitä meidän diilistä? Me saatiin Marko Dano, Adam Lauri ja Ben Sherrod
meidän joukkueeseen siirtämällä yksi pelaaja pois. Rahallisesti ei hyödytty niin paljon kuin mä olisin halunnut, mutta ehkä se laatu korvaa määrän, vai niin ehkä se vastustajan puolesta se laatu korvaa määrän. Ehkä me se määrällisesti sitten voitettiin ja hyödyttiin siinä tiilissä. Mutta en tiedä. Tämä kausi varmaan menee vielä tälleen riämpiässä. Toivotaan, että ensi kaudelle jo saadaan jotain pikkasen parempaa. Mutta edelleen painakaa peukkoa, tykätkää, tilatkaa kanavaa, jos ette ole sitä tehnyt. Niin palataan seuraavassa jaksossa asialle. Se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjes!